pitänyt jatkaa sitä näin pitkälle. Mun olisi pitänyt lopettaa se silloin, kun ekan kerran päätin lopettaa. Voi vittu. Kyllä faija taisi aikoinaan olla oikeassa, kun se sanoi, että mua ei ikinä pitäisi päästää ihmisten ilmoille, ennen kuin on todettu, että mä oon ihminen, enkä vaan ihmisen näköinen häiriintynyt apina, jolle tyhmyys on jonkinlainen leipälaji. Just se, apina. Ei mitään muuta. Piti vaan lainata sitä lippaasta rahaa ja laittaa sit seuraavasta palkasta takaisin. Miksi just mun piti saada ne firman Baltian reissuun kerätyt rahat vastuulle? Mä oon varma, että mun kamat on jo kerätty kasaan. Ne on saletisti löytänyt sen tyhjän lippaan. Saatana. Miksi mä istun edes tässä bussissa? En mä kuitenkaan joudu mennä sinne enää. Miksi tossa mä pelkään elämää? Milloin musta on tullut tällainen pelkuri? Onko mä aina ollut tällainen raukka? Miksi vitussa mä menin ottamaan ne rahat? Ne on varmana löytänyt sen tyhjän lippaan, enkä varmana mene sinne enää. En mä kehtaa. Helvetti mikä itsekäs paska mä olen. En mä voi sinne mennä.